sunnuntai-ilta, mikä tässä ammatissa on se bileilta. Koskaan työaikanahan juoda mitään, paitsi Jussi Lampi. Istuin nuotiolla ja nautin siitä hienommasta hetkestä, mitä suomalaisille miehille ollaan koskaan luotu. Eli voi istua nuotiolla haavrekkaille ja juoda Lappajärven viiniä, semmoista ruskeaa näistettä, mitä myydään puolen litran pullossa. Katsoin perhettäni, joka sisällä häärii vaimoni johdolla, ja mietin omaa tarpeellisuuttani samalla, kun mietin vanhan veljeni työperäistä stressiä ja sen hoitoa alkoholilla. Tämä on nimeltään loppurajoitettu. Tässä rakastavaisen parin muodostuvat kyllä vanha äiti ja aikamies poika. Tähän aikanaan tehnyt tekstin Jarkko Vartikainen. Ja tämä sijoittuu Polvijärvelle, missä menee näin.
Ja äiti ylle maalari, ja saa